Mä oon Benjamin Särkkä. Mä oon hakkeri ja tietoturva-asiantuntija. Toimin monessa eri paikassa, on mukana vaikka missä. Ja pyydettiin tänne juttelemaan vähän tietoturvasta ja hakkereista. Hakkereiden tärkeydestä ehkä enemmän siitä, että mitä hakkerointi on ja niin kuin mihin se näin niin kuin vahvasti liittyy. Se, minkä takia se on merkittävää, on, että tietoturvarikollisuus, tietoturvatoimijat ja niin kuin nämä uhkakuvat on vahvasti kehittynyt tässä vuosien varrella. Eli niin kuin ennen vanhaan, silloin kun minä olin nuori ja pieni niin kuin ne uhat oli hyvin erinäköisiä kuin mitä ne on tänä päivänä. Me ollaan hyvin pitkälle tullut niistä päivistä, kun ihmiset käytti tietokoneita ilman salasanaa ja käyttäjätunnuksia kokonaan tai niin kuin latas netistä mitä tahansa ja ajoi ihan mitä tahansa. Sosiaalinen media on nostanut päätään, sosiaalisesta mediasta on tullut osa meidän joka päivästä ja elämäämme, ja internet on täysin linkittynyt ja täysin niin kuin kiinni kaikessa meidän tekemisessä. Me ei enää kyetä elämänmaailmassa, joka ei olisi online. Semmoinen nettiin meneminen niin ei ole enää asia. Me ollaan kaikki koko ajan kiinni, koko ajan tavoitettavissa ja koko ajan näiden erinäköisten koneistojen ja niiden toimijoiden armoilla, for lack of a better word. Meillä itsellämme on aika vähän valtaa itse asiassa siihen, että mitä sitä meidän dataa käytetään. Ja aika harvalla meistä on edes ymmärrystä siitä, että mitä se data on, mitä meistä kerätään. Sen lisäksi niin kuin hirveästi puhutaan näistä rikollisista, jotka mun mielestä väärin tulkitaan hakkereiksi. Eli hakkerit on hyvin vahvasti niin kuin ihmisiä, hyvin vahvasti henkilöitä, hyvin vahvasti tämmöisiä toimijoita, jotka haluavat omalla toiminnallaan parantaa turvallisuutta tässä digitaalisessa maailmassa, missä me eletään. Eli hakkeri ei ole se rikollinen, hakkeri on se hyvän tekijä, hakkeri on se luova ongelmanratkaisija, hakkeri on se ylläpitäjä ja se niin kuin toimija, joka niin kuin omalla toiminnallaan on päässyt erinäköiseen rooliin. Oli se sitten tietoturvatutkija, tietoturva-asiantuntija tai bug bounty hunteri tai ylläpitäjä jossain kontekstissa. Meitä on paljon ja meitä on joka paikassa, mutta meihin pätee ihan samat säännöt kuin kaikkiin muihinkin. Eli niin kuin se hakkeri ei ole mikään taikuri, me ei pystytä millään taikakeinolla yhtäkkiä tai tuosta noin vaan keksimään juttuja, jotka niin kuin ei olisi mahdollisia, vaikkakin se välillä saattaa tuntua siltä. Eli voi olla erinäköisiä haavoittuvuuksia, joiden hyväksikäyttöä voi johtaa sit erilaiseen toimintakeinojen hyväksi. Voi olla erilaisia haavoittuvuuksia, joiden kautta niin me mennään semmoiseen maailmaa, missä me voidaan sitten hyväksikäyttää sitä järjestelmää ja sen järjestelmän heikkouksia sen järjestelmän ylläpitäjä vastaan tai ylläpitäjä kohtaan. Ja sen myötä niin on tärkeää ymmärtää, että hakkereilta tuleva tieto ja niin kuin hakkereiden yhteisöt on niin kuin valtava voimavara, koska se tieto, mikä sieltä tulee ja se tieto ja sen niin kuin hyödyntäminen tai sen tiedon hyödyntäminen, niin mahdollistaa sitten sen paremman tietoturvan rakentamisen tai sen paremman turvallisuuden rakentamisen niihin organisaatioihin, missä sitä tietoa ei välttämättä tänä päivänä ole. Loppupeleissä siinä on kyse niin kuin hyvin yksinkertaisista asioista. Meiltä löytyy X määrä erinäköisiä frameworkkeja, millä voidaan jakaa se hyökkäys erinäköisiin keinoihin. Mitren, ATT ja CK on niin kuin hyvä esimerkki siitä, mitä käytetään tietoturva-alalla, mutta pohjimmiltaan siinä on kyse neljästä eri vaiheesta. Eli hakkerointi on sitä, missä ensiksi käytetään passiivisen tiedonkeruun keinoja siihen, että etsitään ja ymmärretään se, mikä se on se maailma, missä toimitaan, mitkä ne on ne niin kuin toimintamallit, mitä me halutaan
tai mitä siitä kohdasta kaivetaan. Sitten on aktiivinen tiedonkeruu, joka on sitten sitä skannausta, ehkä puhelinsoittoja, ehkä sähköposteja ja ehkä paikan päälle menemistä, niin kuin ihan fyysistä tutkimista, että missä voisi olla takaovi, joka välillä jää auki, tai missä voisi olla portti, missä jonkun perässä voi kävellä sisään. Sen jälkeen niin puhutaan tästä exploit- tai hyväksikäyttövaiheesta, eli niin kuin siinä vaiheessa, kun ollaan tunnistettu passiivisen ja aktiivisen tiedonkerun keinoin, että missä on lupaavin kohde, missä on lupaavimmat haavoittuvuudet, missä on helpoin tapa päästä sinne niin kuin kohteeseen sisään, niin sitten hyväksi käytetään ne haavoittuvuudet ja mahdollistetaan se, että me saadaan se kontrollikanava tai C2 sinne niin kuin ympäristöön. Sitten viimeisenä vaiheena on niin kuin exfil tai exfiltraatio tai niin kuin grab the loot, eli niin kuin sit ollaan saatu se, ollaan päästy siihen, mitä ollaan haluttu, ja sitten otetaan se sieltä järjestelmästä ulos tai sieltä kohteesta tai organisaatiosta ulos, ja sen jälkeen meillä on saavutettu lopputulos. Eli kerrattuna vielä, passiivinen tiedonkeruu, aktiivinen tiedonkeruu, haavoittuvuuksien hyväksikäyttö, ja niin kuin exfiltraatio tai niin kuin datan poistaminen sieltä järjestelmästä ulos. Passiivisesta tiedonkeruusta tai hyökkäyksen vaiheesta, jos siirrytään sitten seuraavaan juttuun, niin kuin se, mitä se yritys menettää, jos ei onnistu huomaamaan tai onnistu tunnistamaan tätä niin kuin sieltä näiltä hakkeriyhteisöltä, vaan niin kuin joutuu suoraan rikollisten kohteeksi. Ja käy helposti niin, että sieltä lähtee yksityisyys ensimmäisenä tai asiakkaiden yksityisyys ensimmäisenä. Joskus tämä yksityisyys voidaan mieltää myös olemaan vahvasti niin kuin oma yksityisyys tai oman datan kontrollin menettäminen. Ja sen myötä, että se yksityisyys katoaa, niin yritys kadottaa samalla myös sen niin kuin brändiluottamuksen, niin kuin uskollisuuden, sen integriteetin, kaiken. Eli jos niin kuin, ei pysty pitää siitä yksityisyydestään kiinni, jos ei pysty suojaamaan sitä yksityisyyttään, niin kuin ollaan tilanteessa, jossa niin kuin mihinkään muuhunkaan ei voi luottaa. Ja tämä sama pätee tietty myös sit niin kuin henkilötasolla, yksilötasolla ja niin kuin varsinkin nuorten suhteen, niin on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että heillä voi olla luottamus siihen, että heillä on jonkunnäköinen yksityisyys, riippumatta siitä, että missä se yksityisyys taataan. Ja yksi keino siihen läpinäkyvyyden lisäämiseen niin voi olla se, että pyytää hakkereita tarkistamaan sen tietoturvan tason, pyytää hakkereita tutkimaan, että mikä se on. Meillä on tämä järjestelmä, meillä on tämä niin kuin toimintatapa, meillä on tämä kurssikeskus, tämä leirikeskus, meillä on tämä niin kuin, leikkikenttä. Et voitteko katsoa, mitä te löydätte? Voitteko kertoa meille, mitä olette tunnistaneet? Niin kuin, avata itsensä sille mahdollisuudelle, että joku ulkopuolinen taho pystyy toimittamaan tietoa siitä, että niin kuin miten sen turvallisuuden saa rakennettua. Helpoin keino siihen on ehkä tämmöinen Security TXT, tiedosto, eli ihan niin kuin tekstitiedosto, joka laitetaan sinne webisaitin juureen tai päähakemiston juureen, ja sitten sinne laitetaan security.txt-tiedosto, ja sitten kaikki hakkerit tai kaikki tietoturvatutkijat osaa katsoa ja osaa etsiä sen sieltä ja sitten siellä ilmoitetaan siinä tekstitiedostossa, että jos löydät tietoturvat niin kuin poikkeamaan, jos löydät jotain niin kuin moitetta, ilmoita tähän sähköpostiin tai tähän puhelinnumeroon niin kuin näillä tiedoilla, tai annetaan ikään kuin ne toimintaohjeet, että miten ilmoitetaan. Tämä on niin kutsuttu responsible disclosure -politiikan kulmakivi, jossa mahdollistetaan se, että voidaan vastuullisesti tuoda näitä löydöksiä sitten sen organisaation tietoon. Sosiaalisen median myötä niin kuin sitä tietoa voi tulla ihan mistä vaan ja niin kuin sitä kamaa voi tulla ihan mihin suuntaan vaan. Sen myötä, että meillä on
jokaisella nykyään melkein jokaisella nykyään on niin kuin vähintään 3 ellei enemmän tämmöistä sosiaalisen median kanavaa, mitä pitäisi turvata ja mitä pitäisi katsoa. Siis niin kuin, useimmilla on ihan minimissään niin joku Facebookin palveluista, oli se sitten niin kuin WhatsApp, Facebook, niin kuin Instagram, niin kuin sen myötä niin ollaan ikään kuin siinä Facebookin ekosysteemissä. Sen lisäksi me käytetään helposti niin kuin aikuisena linkkaria, YouTubea, ennen ehkä Google Plussaa ja niin kuin Twitteriä. Siihen päälle vielä niin kuin Snapchatit, TikTokit, niin kuin eri Kikit, Reddit, muut tämmöiset niin kuin kuvapalvelut, ylilaudat, what have you. Näitä sosiaalisen median kanavia on niin kuin ihan valtava määrä tänä päivänä, se on ihan normaalia. Ei niin kuin kanssakäymistä, sosiaalista kanssakäymistä, varsinkin nyt, kun me eletään tässä pandemia niin kuin ajassa, missä suurin osa meidän sosiaalisista kontakteista on itse asiassa näiden palveluiden kautta, niin se fokus niiden palveluiden turvaamiseen ja se fokus niiden kun ymmärtämiseen, niin on mun mielestä syytä nostaa semmoiselle tasolle, mitä se ei ole ehkä aikaisemmin ollut. On ehkä vähän vaikea edes havainnollistaa sitä, että kuinka monessa erinäköisessä tämmöisessä somekuplassa tai tämmöisessä filterikuplassa me itse asiassa eletään ja niin kuin ollaan. Ja kuinka paljon niiden kautta voidaan vaikuttaa niihin asioihin, missä, ja mitä me tehdään. Keskimäärin ennen pandemiaa niin Pohjois-Amerikassa käytettiin 2 tuntia ja 6 minuuttia päivässä joka päivä sosiaalisessa mediassa. Euroopassa vastaava numero oli 1 tunti 15 minuuttia, joka on niin kuin äkkiseltään kuulostaa pieneltä määrältä tunteja, kun miettii, että mitä ihmiset, kuinka paljon ne käyttää niitä laitteita ja kuinka paljon ne oikeasti on siinä ruudussa kiinni. Mutta sitten kun sen niin kuin laittaa kontekstiin, niin se on keskiverto ihmisen eliniän aikana 6 vuotta ja 8 kuukautta, jota niin kuin käytetään sosiaalisen median niin kuin käyttöön. Ja sit nimenomaan pelkästään sosiaalisen mediaan. Et mehän tehdään puhelimella paljon muutakin kuin sitä sosiaalista mediaa. Siellä on nämä kaikki mobiilipelit ja niin kuin YouTubet ja niin kuin mediakuluttaminen. Eli jos me yhdistetään some ja sitten tämä mediakuluttaminen näissä uudessa mobiililaitekannassa, niin me puhutaan jo niin kuin 14 vuoden, vähän reilu 15 vuoden niin kuin gapista, mitä meidän elämästä menee siihen, että me tuijotetaan sitä ruutua. Eli niin kuin tämä ei ole häviä enää itse asiassa millekään muulle. Ainoa asia, mitä me tehdään enemmän, on nukutaan. Ja niin kuin, mä sanon sen vielä kerran, siis niin kuin meidän puhelin on meidän nukkumisen jälkeen meidän tärkein ja niin kuin isoin interaktion väline. Syöminen ja niin kuin juominen tai shoppailu tai ihmisten kanssa tapailu tai niin kuin kotitöiden tekeminen. Kaikki nämä hävii niin kuin merkittävästi sillä, että kuinka isossa suhteessa meillä on nämä uudet laitteet, jotka laajentaa meidän capability, tekee meistä vähän niin kuin tällaisia kyborgeja, nykypäivän kyborgeja, missä me voidaan muistaa kaikkien meidän kavereiden kaikki syntymäpäivät ja tärkeät päivät niin kuin kalentereiden avulla, kaikki numerot ja niin katsoa kaikki kuvat ja me voidaan teleporttaa kenen luokse tahansa sillä, että me saadaan kenen tahansa kasvot milloin tahansa meidän niin kuin naaman eteen, vaan sillä, että me nostetaan se puhelin siihen samaan, että me ollaan hyvin vahvasti siirretty tämmöisen mobiilimaailmaan. Ja siinä mielessä niin tietoturvan näkökulmasta niin se voi olla ehkä ihan hyväkin asia ymmärtää, että se pääsääntöinen kanava, se pääsääntöinen laite, se niin kuin, rikollisille kiinnostavin kohde on se puhelin, on se laite, mikä meillä on taskussa, ei niinkään enää se tietokone. Se tietokonekin on, mutta se niin kuin mobiililaite ja se mobiililaitteen myötä niin kuin se ei ole liioteltua sanoa, että jos joku saa mun puhelimen haltuun, niin se ottaa mun koko elämän haltuun, koska kaikki menee sen kautta. Pankkipalveluista lasten lääkäreihin. Ja se on se markkinarako tai se kohta, mihin nämä sosiaalisen median jätit ja niiden nämä
engagement-algoritmit kanssa hyökkää. Eli niin kuin, mobiili, siitä ajasta, mitä me käytetään mobiililaitteella, ja se määrä aikaa, mitä me käytetään niin kuin missäkin appissa, niin siitä kilpaillaan. Ja se niin kuin, appin algoritmit ja ne niin kuin koneoppimiskeinot tähtää siihen, että me käytetään just niiden appia mahdollisimman paljon. Se on se, millä ne kilpailee. Meidän huomio on tavallaan se heidän sosiaalisen median, mutta myös näiden muiden appien tuote. Eli niin kuin ne haluaa myydä meidän huomio mainostajille, ja ne haluaa, että mainostajat niin kuin pystyy löytämään just oikeamieliset ja oikean kaltaiset niin kuin ihmiset heidän mainoksilleen. Ja se on niin kuin meille ihmisinä äärimmäisen koukuttavaa, koska niin kuin siellä on kone, joka on katsonut koko maailman kokoista datasettia ja todennut, että nämä on ne asiat, jotka saa ihmisissä aikaiseksi sen, että me halutaan tökkiä sitä ruutua vähän lisää. Ja sen myötä niin kuin ne vahvistuu, niin tulee tämmöisiä itseään ruokkivia feedback-looppeja, jonka avulla me niin kuin vajotaan syvemmälle ja syvemmälle siihen addiktioon, jossa me niin kuin huomaamattamme käytetään tunteja siihen, että niin kuin katsotaan jotain Instagram-reelsejä tai niin kuin istutaan TikTokissa ja niin kuin välillä vähän naureskellaan. Välillä lähetetään kavereille niitä samoja videoita, jotta niin kuin nekin pääsis mukaan siihen samaan kivaan niin kuin addiktion kierteeseen, missä me ollaan. Ja meillä olisi parempi fiilis siitä, että meillä on niin kuin näitä sosiaalisia yhteyksiä. Meidän aivot ei ole ihan virittynyt sille tasolle, että ne kykenisi ymmärtämään tätä vielä niin hyvin, tai ne kykenisi prosessoimaan tätä niin hyvin, että niin kuin me voitaisiin mitenkään biologisesti vastata niihin niin kuin tehokkaisiin keinoihin, mitä näissä on. Mä en ole itse niin kuin neuropsykologia enkä neuropsykiatri, mutta mikäli olen ymmärtänyt oikein, niin meillä on tämmöinen parasympaattinen hermoverkosto, joka niin kuin on jatkuvassa stressin tilassa, kun me käytetään niin kuin, tämmöistä laitetta, joka aktivoi sitä, joka niin kuin pitää meidät semmoisessa, ja se väsyttää meitä ja ajaa meidät jatkuvasti niin kuin semmoiseen enemmän ja enemmän vireytyneeseen tilaan, joka niin kuin ei anna meille mahdollisuutta semmoiseen rauhoittumiseen ja semmoiseen tylsistymiseen. Ehkä siihen tylsistymiseen pitäisi kiinnittää enemmän huomioon. Ehkä meidän pitäisi antaa ihmisille mahdollisuuksia niin kuin makailla nurmikolla ja tuijotella pilviä enemmän. Tai pakottaa ihmisiä tuijottelemaan pilviä, ottaa puhelimet pois ja niin kuin viedä sinne. Tämä ei ole helppo juttu, koska niin kuin tietenkään sosiaalinen media ja nämä niin kuin muut niin ei ole pelkästään huonoja asioita, vaan niin kuin ne mahdollistaa meille myös ihan eri tavalla sen demokraattisen sisällön tuotannon ja sen niin kuin mahdollisuuden tuoda ääntämme esille. Ja niin kuin tähänhän iskee sitten myös kaikki tämmöiset vallankumoukset, mitä me ollaan nähty maailman niin kuin mittakaavassa. Arabikevät muutama vuosi takaperin niin oli vahvasti sosiaalisesta mediasta lähtöisin. Ja Me Too-liike on hyvin vahvasti sosiaalisesta median niin kuin mahdollistama. Niin kuin Harvey Weinstein ja muut tämmöiset niin kuin jutut niin kuin hyödyntää, hakkeroi, if you will, näitä järjestelmiä. Oikeasti populismi aika vahvasti pyrkii hyödyntämään näitä keinoja myös. Suomenkin sosiaalisessa mediassa näkyy hyvin paljon tämän tyyppistä niin kuin radikalisoimista ja radikaalien ideoiden esille tuomista. Ja niin kuin sen käsittely ja sen ymmärtäminen ja sen, niin kuin siitä keskustelu niin on mun mielestä aivan liian vähäistä. Ei kukaan, mutta hyvin harva uskaltaa niin kuin tehdä siitä niitä johtopäätöksiä, tai hyvin harva pystyy näkemään sitä kaikkea, koska sitä materiaalia on niin paljon, ja se ei välttämättä osu just sun feediin, jos et sä satu olemaan siinä jutussa. Jokaisella on jo eri Google-tulokset, mutta meillä alkaa olla kaikki muutkin feedit erinäköisiä. Eli niin kuin jos me, jotka ollaan tässä huoneessa, kaikki kirjoitetaan sama hakusana Googleen, niin me kaikki kolme saadaan eri niin kuin tulokset, vähintäänkin eri mainokset. Ei välttämättä niin kuin
hirveän erilaiset, mutta kuitenkin vähän eri järjestyksessä. Ja sitten niin mitä enemmän me ollaan erilaisia, niin sen erilaisempia ne tulokset on. Se niin totuuden tulva tai se niin datan tulva ei ole enää sama kaikille, vaan se on mahdollisimman lähellä sitä, mikä palvelee just meitä. Ja sitten se, että palveleeko meitä hyvällä vai pahalla, niin on vähän silleen up for debate. Sosiaalimedia muutenkin on niin vahvasti semmoinen, joka niin kuin väärissä käsissä niin kuin vie hyvin pitkälle. Et jos niin kuin katsotaan Facebookia, niin on kritisoitu siitä, että se on poistanut näitä juttuja ja niin kuin antanut asioiden, toisten asioiden olla. Jos me katsotaan, että niin kuin Kiina on maksanut Facebookille ja Twitterille, että ne on saanut jaettu ihan tämmöistä valtion propagandaa, joka on johtanut niin kuin kansanmurhaa uiguri muslimeiden suhteen. Niin kuin fake news ja faktan tarkistus on niin kuin ihan eri tavalla tärkeää nykyään. Ja muistan tällaisen Pope Francisin tai Pope Francisin niin kuin feikki-uutisen, joka vaikutti siltä, että hän olisi Trumpia ihdostanut, mutta niin kuin se pointti on, että me eletään tässä maailmassa ja mä en tiedä, tunnistetaanko me ihan vielä kaikkia niitä vaikutuksia, mitä sillä on meille. Ja hakkerit on niin kuin yksi niistä niin kuin ihmisryhmistä, yksi niistä niin kuin toimijoista, jotka niin kuin aktiivisesti pyrkii puriskelemaan ja purkamaan tämän palasiksi ja yrittää kertoa näistä niin kuin vaikeuksista, haavoista ja niin kuin ongelmista, mitä me löydetään näissä järjestelmissä ja niin kuin tuoda niitä yleiseen tietouteen. Ja niin kuin sen myötä, mitä enemmän meillä on ihmisiä, jotka kannustaa tämän tyyppiseen toimintaan ja niin kuin, jotka auttaa ymmärtämään näitä ongelmia, niin sen vahvemmin me pystytään varmasti ratkaisemaan myös näitä isoja ongelmia. Me pystytään löytämään niihin toimintamalleja ja toimintakeinoja, jotka kykenevät sitten vastaamaan tähän uuteen maailmaan ja tämän uuden maailman haasteisiin tavalla, josta ainakin toivottavasti tulee meille sitten vähän parempi ja vähän oikeudenmukaisempi ja niin kuin vähän vähemmän sitä, että meillä on satakunta insinööriä tuolla San Franciscon Silicon välissä, jotka päättää meille kaikille koko maailmassa siitä, että miltä normaali näyttää. Ja se ei ole niin kuin ihan täysin yksiselitteistä tai ihan niin kuin helppoa. Meidän pitää punnita se tasapaino. Meidän pitää löytää se niin kuin keino, millä me voidaan varmistaa, että tulevat sukupolvet ja myös nykyiset sukupolvet pystyy niin kuin elämään ainakin jossain määrin semmoisen normaalin elämän, joka on ihan täysin ulkopuolelta ohjattavissa. Mua pelottaa henkilökohtaisesti tosi paljon se, että kun mä katson näitä uusia niin kuin teinejä, jotka niin kuin on olevinaan hirveän radikaaleja ja niin kuin anti-establishmenttia, ja sitten ne tekee sitä silleen, että ne on niin kuin täysin korporate-brändättyinä, niillä on niin kuin isojen merkkejä vaatteet päällä ja ne pyrkii olemaan niin kuin mahdollisimman turvallisissa mielipiteissä, niin se, musta tuntuu, että se mitä niin kuin on ollut aikaisemmin aktivismia, se mitä on ollut aikaisemmin semmoista niin kuin kansannousua ja ravistelua, niin se on niin kuin mitätöity ja se on saatu aivopestyä semmoiseksi niin kuin pieneksi mainostamiseksi, joka ei oikeastaan edes ravistele sitä häkkiä, vaan niin kuin huutaa omalle peilikuvalleen. Ja se ei niin kuin on mun mielestä oikea tapa, jos me halutaan säilyttää demokratiaa ja niin kuin viedä maailmaa eteenpäin. Meidän pitäisi saada lisää radikaaleja aktivisteja, jotka oikeasti uskaltaa niin kuin ottaa kantaa ja niin kuin oikeasti uskaltaa vähän ravistella vallanpitäjiä ja niin kuin näyttää niitä totuuksia. Mä en tiedä, että olisiko sitten se hakkerisukupolvi, olisiko se sitten niin kuin se oikea keino siihen. Ainakin meillä olisi keinot ja meillä olisi taidot siihen, että me voitais niin kuin saada yhteiskunnallisesti merkittävä muutos aikaiseksi. Ja ehkä nyt on sen aika. Benjamin, tervetuloa. Kiitos tähän haastatteluosuuteen.
Mä tuossa kuuntelin tota sun alustusta ja mä nappailin sieltä vähän semmosia, että mihin mä haluan ehkä tarkennusta tai sitten ehkä enemmän tuonne tota, niin kuin nuorisoalalle päin suunnata sitten kysymyksiä, niin mä tykittelin täältä tota noin, niin sitten. Mä tiedän, että sä oot itse muksuna tosi nuorena jo aloittanut hakkeroinnin, jos muistan oikein, niin 8-vuotiaana. Joo, no siis sitä aikaa se on ollut. Meillä on ollut se Applen SE30 semmoinen harmaa pönttömäkki niin kuin himassa. Ja niin kuin se on tullut jo mun mielestä vuonna 83 tai mitä onkaan, milloin mä oon syntynyt. Ja se oli meillä aina himassa, mutta sitten se siirrettiin niin kuin kellariin, kun me muutettiin Porvooseen. Ja sitten se oli siellä kellarissa ja sitten mä sain niin kuin omassa rauhassa leikkiä sillä. Ja niin kuin me ollaan muutettu Porvooseen, niin kuin, kun mä oon aloittanut ekan. Ja niin se on ollut joko niin kuin ensimmäisen luokan lopulla tai sitten tokan luokan niin kuin alulla, milloin se on ollut. Et mä oon ollut joko niin kuin 7 tai 8 niin kuin siinä paikkeilla. En muista ihan tarkkaan enää niin kuin just sitä päivää. mutta joo, silloin on alkanut aloittelemaan tai arvailemaan salasanaa. En mä nyt tiedä, että voiko sitä semmoiseksi. No siis onhan se niin kuin salasana arvailu, brute force on se tekniikka, mistä puhutaan. Ja niin kuin, ne on ollut niitä ensimmäisiä kokeiluja tietokoneen kanssa silloin. Ja hauskaa oli se, kun sen sai arvattua oikein. Siihen asti se oli tosi turhauttavaa. Tuliko sulle silloin jo kipinä tavallaan niin kuin siihen, mä en tiedä, onko hakkerointi ollut siinä kohtaa vielä validi sana, mutta tuliko sulle silloin jo kipinä siihen, että tässä on jotain semmoista, että tätä mä haluan tehdä niin kuin jatkossakin tai tätä mä haluan tehdä enemmän? Joo, no siis tietokoneet ja niin kuin tietokoneiden kanssa tekeminen ja niin kuin se niin kuin tietoturvapuoli siinä niin kuin musta tuntuu, että mä oon aina halunnut olla tekniikan kanssa tekemisessä. Se on ollut mulla jotenkin semmoinen, jos on ollut se niin kuin veto siihen. Ja sit niin kuin asioiden rikkominen ja purkaminen ja asioiden ymmärtäminen, niin on ollut mulla. Mulla on aina ollut semmoinen, on edelleen valtava tiedonjano ja semmoinen, niin kuin mä haluun ihan sama mikä se juttu on, jos mä kiinnostun siitä, niin sit mä haluan tietää siitä kaiken mikä niin kuin on mahdollista saada siitä selville. Eli sä oot se tyyppi, joka kysyy aina uudestaan vielä, että miksi? Joo, kyllä. Ja siis niin kuin, en ainoastaan kysy, vaan alan niin kuin eka luen ja sitten alan tökkimään ja sitten alan purkamaan ja sitten niin kuin oikeasti tutkimaan. Ja niin kuin sen myötä niin se soveltuu tosi hyvin tietoturva-alalle ja niin kuin hakkeri, mutta se soveltuu tosi moneen muuhun juttuun kanssa tosi hyvin. Että niin kuin noi hakkerikuviot ja niin kuin ne niin on ollut sen takia kiinnostavia, että niissä on ollut aina vähän semmoinen niin kuin mystiikka ja semmoinen niin kuin wow, että miten toi teki ton. Ja sitten jossain vaiheessa mä löysin tämmöisen anti-online-foorumin netissä, missä niin kuin tietoturvatutkijat kerääntyi yhteen ja kertoi sotatarinoita ja vertaili niin kuin asioita ja opetteli juttuja. Ja muistan, kun mä oon yläasteella yrittänyt selittää niin kuin yhdelle tytölle, että mikä on TCP/IP handshake ja miten sillä pystyy tekemään palveluista hyökkäyksen. Ja se on katsonut mua niin kuin sillä, että joo, että mua ei kiinnosta, että mene pois. Mutta mulle se on ollut siistein juttu ikinä niin kuin ymmärtää, että miten se tavallaan se verkkotekniikka toimii siellä taustalla. Ja sitten samalla ymmärtää, että siinä on haavoittuvuuksia ja että se on, siinä on niin kuin heikkouksia ja niitä heikkouksia hyödyntämällä niin voi saada niin kuin isojakin vaikutuksia aikaiseksi niihin järjestelmiin, mitkä siinä niin kuin taustalla on. Mikä sua olisi silloin niin kuin ittees lapsena tukenut kaikista eniten, tai että mistä saisit sanoa niin kuin eniten niin kuin apuja, tai mikä se olisi semmoinen niin kuin voimavara sulle itselle silloin nuorempana? Jos olisi ollut siis jotain semmoisia niin kuin tietokonekerhoja tai jotain tämmöisiä, niin kuin missä olisi voinut niin kuin turvallisessa ympäristössä ja samanmielisten ihmisten kanssa kokeilla ja testailla ja tehdä juttuja, niin kuin se olisi kyllä ollut mulle valtava voimavara. Mä olin tosi yksin näiden juttujen kanssa
kanssa niin kuin, ja niin kuin löysin tavallaan vertaisryhmäni internetistä, joka olisi voinut mennä tosi väärin. Et jos mä olisin, sen sijaan, että mä olisin löytänyt Anti-Online, niin mä olisin löytänyt Hackforumin. Niin mm. se olisi voinut olla, että se mun niin kuin vertaisryhmä olisikin ajanut musta semmoisen niin kuin vahvasti rikolliseen toimintaan. Saman kolikon niin kuin kaksi eri niin, puolta. Niin, että löytyisi semmoisia turvallisia yhteisöjä, semmoisia turvallisia paikkoja, missä niin kun jakaa sitä kiinnostuksen kohdetta ja niin kun, purkaa, rakentaa juttuja, puuhastella, tehdä, niin kun miettiä, että miten mielenkiintoisia asiat toimii. Siis niin kun me ensimmäisiin disobeihin mä kerron tämän esimerkin, koska tämä oli mulle todella avartava kokemus. Mutta niin kuin ensimmäisiin disobeihin, niin kuin meidän puolipalvelinräkkiin, niin kuin meillä oli mukana tämmöinen vanha parta Arl, joka niin kuin on ollut tietokoneiden kanssa tekemisissä ikinä, kirjaimellisesti kytkenyt Suomen internettiin. Sitten meillä oli palvelin, mihin mä kuvittelen, että menee pelkästään proprietary muistit, siis niin kuin keskusmuistit sisään. Ja mä olin sillä, että ei mä haluta käyttää sitä palvelinta, vaikka me saadaan se ilmaiseksi, koska meille maksaisi niin sikana se, että me saadaan siihen niin kuin muistit sisään. Yeah. Sitten se vaan nauroi mulle, otti esiin niin kuin hakkukoneen, siis tommosen pistosahakoneen, leikkasi reijän siihen palvelimen niin kuin peltikanteen ja laittoi ihan tavalliset muistit siihen kiinni. Ja se niin kuin ainoa, mikä siinä oli proprietary, oli se korkeus siinä niin kuin muistijutussa. Kanta oli sama. Niin. Ja siis ainoa, mitä tarvittiin, että sen sijaan, että ne bladeit on vierekkäin, niin niihin jätetään yksi väli ja sitten sinne mahtuu niin kuin, ja sillä niin tuhansien eurojen säästöt. Niin kuin just like that. ja niin kuin se oli mulle taas niin kuin semmoinen, että niin totta, että enpä ole tullut ajatelleeksi, koska siitä oli niin pitkä aika, kun mä olin viimeksi ollut oikeasti fyysisen raudan kanssa tekemisissä. Ja niin kuin tämmöisiä juttuja, että niin kuin pääsisi yhdistelemään näitä ja kokeilemaan ja näkemään näitä juttuja, niin musta tuntuu, että ne olisi tosi tärkeitä. Miten sitten tavallaan, jos palataan sinne niin kuin tietoturvan puolelle, niin mitenkä tällä hetkellä tai tänä päivänä, niin mitenkä tuommoisia niin kuin tietoturva-asioita voi opetella? Sanotaan, niin kuin, että jos vaikka kiinnostuu samalla tavalla tietoturva-asioista, että voisi niin kuin kuvitella vaikka, että joskus tulevaisuudessa haluaisi toimia tietoturva-alalla, tai sitten, että jos puhutaan niin kuin ihan tavallisesta kansalaisesta ja sillä, että haluan olla vaan valveutuneempi omista tietoturva-asioista, niin mistä niin kun sun mielestä tällä hetkellä, tänä päivänä kannattaisi lähteä liikenteeseen tai mihin kiinnittää huomiota? No se riippuu siis niin paljon, että tietoturvakin on nykyään niin laaja ala, että niin kun siinäkin on näitä omia erikoistumismahdollisuuksia niin paljon. Se niin kun peruskenttä on sentin syvä ja kilometrin leveä, että niin kun sen jälkeen niin pitää melkein valita, että mihin rotkoon lähtee sukeltamaan. Että niin kuin se oman mielenkiinnon alojen kohteen. Mun mielestä, niin kuin jos haluaa työturvallisuutta itselleen ja haluaa niin kuin varmistaa sen, että saa varmasti duunia, niin forensiikka on semmoinen ala, niin kuin missä varmasti tullaan tarvitsemaan jengiä ja osaamista. Se on ehkä myös yksi niistä vaikeimmista, mutta niin kuin sinne kantsi panostaa. Mutta mistä se kannattaa aloittaa, olisi sun kysymys, ja mitä kannattaa lähteä tutkimaan. Eli niin kun, haluuko ymmärtää offensiivista tietoturvaa, lähtee siitä, että ymmärtää sen, että mitä ne mahdollisuudet on, oli se, mitä mä yritin sanoa. Ja sitten sen jälkeen lähtee niin kun, tutkimaan ja etsiä niitä yhteisöjä, missä sitä niin kuin toteutetaan enemmän. Se yksilön perustietoturva niin lähtee aika vahvasti siitä, että sulla on hyvä salasana, sä käytät monivaihetunnistetta ja sä ajat päivitykset, sillä sä pääset jo niin kuin tosi pitkälle. Mm. Ja se perustietoturvatekeminen on tänä päivänä jo niin kuin hyvällä mallilla. Me ollaan nostettu se niin kuin taso sen verran korkealle, että niin kuin noilla kolmella niin sä nostat sen sun henkilökohtaisen tietoturvan jo tosi korkealle tasolle.
Mutta sitten sit niin kun siitä eteenpäin, jos haluat oppia, että et niin kun mitkä ne jäljelle jäävät krakit on, mitkä ne on ne niin kun jutut, niin sitten sit se on sitä, että haluatko tehdä tätä duunina, ja minkälaista duunia sä haluat tehdä, haluatko mennä IR-puolelle, missä sä oot niin kun jatkuvasti reagoimassa niin kun tietoturvapoikkeamiin ja tutkii niitä juttuja. Sitten IR-puolellakin sit se on niin kun sitä responsea ja sitä forensiikkaa, niin kun siinä on kaksi eri toimintamallia, threat huntit on mielenkiintoisia, niin kuin big data, data-analytiikat. Mikä on red huntti? Threat hunt, eli uhka, tehdään hypoteesi siitä, että jos mä olisin tämän tyyppinen hyökkääjä, niin mä tekisin nämä toimenpiteet. Ja niin kuin mä olisin joutunut käyttämään tämän tyyppisiä juttuja. Ja sitten lähdetään etsiä, että löytyykö merkkejä siitä meidän organisaatiossa. Jos ei löydy, niin kuin silloin se on hyvä asia, koska silloin niin kuin se hyökkääjän hypoteesi ei niin kuin, tämä ei ole toteutunut, ja jos löytyy, niin se on hyvä asia, koska silloin niin kun, siihen osataan varautua niin, sitten. Niin, silloin sä oot tunnistanut aktiivisen hyökkäyksen, ja sä pystyt estämään sen. Joo. Se on niin kun mielenkiintoista hommaa. Se on myös se on jännä juttu siinä, että jos sä onnistut jos sä teet onnistuneen threat huntin, niin sä oot samaan aikaan silleen, niin pelästyt ja oot innoissaan, koska silleen, että mä löysin hyökkää meidän ympäristöstä, mitä kukaan muu ei ole tunnistanut, ja sit silleen, että vitsi, hei, mun hypoteesi oli oikeas, tää on siisti, että se on niinku Se on siisti juttu. Sitten se forensiikka niin kuin jälkeenpäin tutkiminen, se on niin kuin yksi. Nämä on kaikki niitä responsiivisia puolia. Sitten on se niin kuin offensiivisen puoli, jos halutaan tehdä sitä hyökkäystä, halutaan lähteä niin kuin etsiä niitä tietoturvahaavoittuvuuksia, halutaan niin kuin tehdä sitä murtautumista tai sitä niin kuin hyökkäystä, mikä niin kuin perinteisemmin mietitään niin kuin ainakin hakkeri niin kuin kentäksi. Joo. Niin kun se on sitten sitä, se on sit niin kun red teamausta, bug bountya, penetraatiotestausta, niin kun koodianalyysiä, niin kun logiikka flow juttu, fyysistä juttua, social engineeringia, niin kun, ja sekin kasvaa tosi nopeasti siis silleen eri disciplineihin. Ja mitä enemmän sä osaat, niin sen helpompi sun on niin kun päättää, että mitkä näistä on oikeasti kiinnostavia ja mielenkiintoisia juttuja. Joo. No, pitääkö se edelleen paikkaansa, mitä joskus aikoinaan hirveästi niin kuin tietoturva-alalla toitotettiin, että se heikoin lenkki on yleensä siinä penkin ja näppäimistön välissä. Että mä en ole ikinä tykännyt tosta, siis niin kuin koskaan, koska Joo. se niin kuin syyllistää uhria. Joo. Ja niin kuin, ei se ole ikinä sen uhrin syy, että, tai no okei, okay, joskus, mut niin kuin, mun mielestä tietoturvaporukka on feilannut, jos joku pystyy käyttämään järjestelmää turvattomalla tavalla vahingossa. Et niin kun, tietoturva on tehty hyvin silloin, kun on helpompaa tehdä oikein kuin tehdä väärin. Ja niin kun, sä joudut oikeasti tekemään töitä sen eteen, että sä onnistut tekemään jotain väärin. Ja niin kun, jos se saadaan muutettua siihen mallille, niin silloin se ei tarkoita sitä, mitä säkin sanoit, että se heikoin lenkki on sen tuolin näppäimistä välissä. Mutta niin kun, samaan aikaan niin se helpoin kohde hyökkääjälle on se ihminen, Joo. koska me ollaan niin kun, eletään sivilisaatiossa, jossa me ollaan rakennettu luottamussuhteita ja meidän koko sivilisaatio perustuu siihen, että me pystytään luottamaan toisiin. Jos tuot tulee joku pahantahtoinen ihminen, joka on tehnyt uraa sillä, että se on oppinut hyväksi käyttää näitä luottamussuhteita, niin sä oot aika niin kuin alta vastaajana siinä tilanteessa. Ja niin kuin varmasti löytyy joku juttu, mihin kaikki menee. Ja niin kuin tai lopulta jo kaikki menee, ja sitten sen myötä saadaan se ihmisen kautta se järjestelmä haltuun. Et Pohjois-Koreahan tässä muutama viikko sitten tuli ilmi, niin oli nimenomaan tietoturvatutkijoihin pyrkinyt tekemään näitä hyökkäyksiä ja saada niiden myötä niiden koodia ja niiden koneita haltuun, ja osaan oli jopa onnistunut ja niin kuin päässyt niin kuin niihin koneisiin kiinni. Ja sitten niin tässä puhutaan kuitenkin ihmisistä, joilla on tavallista korkeampi ymmärrys tietoturvauhista ja tietoturva niin kuin niistä keinovalikoimista. Joo. No, miten tavallaan kun teknologinen kehityskin se niin kuin on kiihtyvää jatkuvasti, että niin millä tavalla se vaikuttaa niin kuin tähän kaikkeen niin kuin tietoturvajuttuihin tai esimerkiksi niin kuin jos me ajatellaan hakkereita tai sitä aktivismia, niin millä tavalla se vaikuttaa niin kuin siihen, että
näytteleekö se esimerkiksi aktivismi sen teknologian myötä niin kuin isompaa osaa, tai onko se huomannut, että nostetaanko sitä niin kuin enemmän esiin kuin tavallaan niin kuin aikaisemmin, että onko näillä joku yhteys? No siis kyllä ja ei. Kaikki niin kuin vaikuttaa. Musta tuntuu, että niin kuin aktivismissa on aina käytetty niitä keinoja, jotka on niin kuin mahdollisia. Ja sitten sinne ollaan onnistuttu houkuttelemaan aina ihmisiä niin kuin sillä ideologialla. Ja sitten niin kuin riippuen siitä, että mikä sen ihmisen keinovalikoima on, niin se on sitten pystynyt tarjoamaan sille ideologialle ne keinovalikoimat käyttöön. Musta tuntuu, että teknologisesti tai teknisesti korkeilla taidoilla omaavat ihmiset, niillä on usein myös moraalisesti aika korkea niin kuin käsitys. Ne on usein niin kuin vahvasti myös sellaisia tyyppejä, jotka niin kuin tunnistaa oman vastuunsa niin sanotusti. Mm. Ja ne on usein jo niin kuin töissä, ne saa jo palkkaa niitä taitoja, taitoja vastaan. Et niin kuin siinä määrin niin ne kaikista vakavimmat jutut harvoin päättyy sinne aktivismin, harvoin päätyy sinne aktivismin puolelle, mut samaan aikaan niin kun hyökkäysten ajaminen ja hyökkäystyökalujen ajaminen ja niin kun niiden impakti niin kasvaa koko ajan isommaksi. Jos mä haluan keskeyttää jonkun niin öljynporauslautan tai jonkun tämmöisen sen takia, että mun mielestä öljynporaus on ideologisesti väärin, niin kun sen teoriassahan riittäisi, että sinne saa jonkun lunnashaittaohjelman ujutettua ja sitten se niin kun menee jumiin se koko toiminta ja aiheuttaa niin kuin nopeasti miljoonien tappiot sille organisaatiolle. Et niin kuin siinä mielessä, koska teknologia kehittyy niin valtavaa vauhtia, niin sen niin kuin, matalankin teknisen osaamisen kautta saatava potentiaalinen impakti siellä kohdeyrityksessä ja sen myötä sen aktivismin vaikuttavuus kasvaa. Joo. No mitäs mitäs tavallaan, kun nuorisoalalla puhutaan tosi paljon esimerkiksi mediakasvatuksesta ja sen tärkeydestä ja tämmöisestä, niin mitä mieltä sä oot, että pitäisikö olla esimerkiksi tämmöistä niin kuin tietoturvakasvatusta tai pitäisikö sen näkyä isommin koulussa tai jossain muulla taholla? No, mä oon miettinyt tuota tosi paljon, että niin kuin silloin kun mä olin skidi, varmaan vieläkin on niin kuin tämmöinen kotitaloustunti, missä niin kuin opitaan näitä perustaitoja, että miten sä teet ihan basic juttuja, että pitäisikö olla joku niin kuin vastaava, mut niin kuin tietoturvan suhteen, että niin kuin missä sä opit niin kuin ihan ne basic jutut, näin niin kuin nämä on huonoja salasanoja ja itse asiassa niin kuin se voisi opettaa sitä kautta, että näin murrat salasanoja. Mutta sitten aina kun mä lähden miettimään tätä juttua ja niin kuin mä rupean miettimään sitä silleen, niin kuin käytännön tasolla, että jos mä meen tonne yläasteelle ja otan niin kuin keskileikkauksen kaikista Suomen 13-vuotiaista, niin mä opetan niille kaikille, että miten ne murtaa salasanoja, miten ne löytää haavoittuvuuksia järjestelmistä, miten ne hyväksi käyttää niitä haavoittuvuuksia, kun ne on löytänyt ne järjestelmät. Niin se riittää, että sieltä löytyy yksi tai kaksi, jotka on silleen, että niin se ei niin kuin välttämättä ole niin kuin ainakaan toi se niin kuin oikea juttu, mutta samaan aikaan niin kuin joku tasapaino tässä pitäisi olla ja niin kuin jotenkin se pitäisi tuoda sinne osaksi sitä juttua. Et ehkä siellä pitäisi olla niin kuin pakotettuna kaikille opettajille, että opettajat tietää, että mitä nämä asiat on, miten näiden asioiden kanssa voi toimia ja mitä niille voi tehdä ja sitten niin kuin ne opettajat vois niin kuin sisällyttää sen muuhun opetukseen. Nytten kun tänään opimme tietojen käsittelyä niin kuin ATK-ohjelmalla, ottakaa huomioon, että niin kuin suojatkaa nämä salasanalla ja sitten niin kuin mikä on hyvä salasana. Niin kuin tänään teemme sähköpostitilin, niin kuin ottakaa huomioon, että voi tehdä myös niin kuin näitä juttuja. Kun niin kuin teette nettiin, täytätte näitä lomakkeita, ottakaa huomioon, että teillä ei ole velvoitetta antaa siis niin kuin sillä, että se olisi osa sitä muuta, että se ei olisi semmoinen niin kuin erillinen taito, vaan se olisi osa kaikkia muita juttuja. Mun mielestä muutenkin tietoturvan niin kuin pitäisi
paremmin saada integroitua kaikkeen muuhun. Sen ei pitäisi enää olla silleen, että on juttuja ja sitten on tietoturva, jolla niin kun otetaan se niitä juttuja haltuun. Yeah. Vaan että se on niin kun läsnä siinä kaikessa ja tehdään lähtökohtaisesti asioita niin, että niin kun ei tarvii olla erikseen niitä niin kun isoja kompensoivia kontrolleja yeah. ja niin kun muita tämän tyyppisiä juttuja. Mutta se on hankala rakenteellinen ongelma ja en tiedä, olenko minä oikea ihminen ratkaisemaan sitä, mutta niin kuin itsepähän kysyit. Niin, kyllä. Itsepähän kysyit. No miten tavallaan, jos mä vien tätä vielä vähän pidemmälle sillain, niin kuin tommoselle käytännön tasolle, että sä tuossa omassa alustuksessasi puhuit niin kuin sosiaalisesta mediasta ja siitä, että miten tavallaan algoritmit ohjaa elämää. Mm-hmm. Ja tollain, niin tuleeko sulle mieleen jotain semmoista, mikä olisi semmoinen käytännönläheinen tapa, että miten voisi esimerkiksi niin kuin havainnollistaa, jos nyt ajatellaan, että sulla on vaikka lapsia tai nuoria siinä, että miten voisi havainnollistaa sitä, että tällä tavalla nämä algoritmit toimii? Onko jotain semmoista niin kuin suht simppeliä tai helppoa niin kuin keinoa, mitenkä? Jos mä käännän tuon toisinpäin, mun mielestä ensimmäinen askel on ottaa valta pois niiltä algoritmeilta sen toiminnan ohjaamiseen. Mm. Meillä on niin kuin meidän puhelin, joka antaa meille jatkuvasti näitä interrupteja, notifikaatioita siitä, että mitä asiat toimii. Ottaisi kaikki notifikaatiot kaikista äpeistä pois päältä ja siirtäisi sen niin päin, että niin kuin meillä on se valta siihen, milloin me halutaan käyttää niitä juttuja. Me tiedostetaan, että niin kuin silti sitten, kun me aletaan käyttää niitä, niin ne saa sen vallan ja me käytetään niitä niin kuin se X määrä aikoja. Mm. Mutta että ne ei voisi, milloin ne haluaa kutsua meitä, että hei, tulisit sä nyt, vaan että niin kuin me voitaisiin itse päättää, että hei, että nyt mä haluan. Että se olisi niin kuin aina tietoinen valinta, että nyt mä haluan käyttää tätä juttua, nyt mä haluan niin kuin olla tässä asiassa. Että poistettaisiin se niin kuin pakote olla aina läsnä sille puhelimelle ja niille laitteille. Ja niin kuin sen myötä niin kuin näyttää se, että kuinka paljon niin kuin se muuttaa sitä suhtautumista siihen puhelimeen ja kuinka eri tavalla me sen jälkeen käytetään sitä puhelinta. Mm. Et niin kuin sen myötä se ymmärrys siitä, kun ne katsoo niitä kaikkia muita ihmisiä, jotka koko ajan silleen pysyt ja niin kuin heti pitää katsoa, niin kuin tulee aika vahva semmoinen oivallus siitä, että oh shit, että niin kuin mä olin ennen tollanen. Että niin kuin toi puhelinhan itse asiassa ohjasi kaikkea mun tekemistä, joo, eikä niinkään, että se oli niin kuin mulle apuväline siihen, mitä mä halusin saavuttaa. Joo. No, loppuun vielä niin semmoinen kysymys, että mikä on parasta hakkeroinnissa? No, onnistumisen tunteet, kun ratkaisee jonkun tosi vaikean ongelman ja niin kuin helpottaa jotain niin kuin elämäänsä vaikeuttanutta asiaa merkittävästi. Se on niin kuin se niin kuin mä sain aikaiseksi konkreettisen parannuksen johonkin juttuun tai mä löysin jonkun haavoittuvuuden ja sen myötä niin kuin tämä järjestelmä on nyt turvallinen tai niin kuin kun saa asian tekemään jotain, mitä sen ei ollut tarkoitus tehdä. Niin kuin ne mistä tulee semmoisia pieniä voittoja, ne on mun mielestä niin kuin parhaita juttuja. Muiden auttaminen ja niin kuin se tulee hyvänä kakkosena, siis niin kuin se yhteisön rakentaminen ja se kun näkee sieltä yhteisöstä nousevia uusia supertähtiä, jotka niin kuin pääsee semmoiseen ihan omalle levelille siinä omassa gameissään, niin sekin on niin kuin tosi antoisaa, mutta sen ei ehkä ole ihan suoraan siitä hakkerointijuttuunsa aina vaan semmoista niin kuin johtajuushommaa, mitä tänään ei käsitellä. Jees, mutta tavallaan se yhteisö on myös tosi tärkeä siellä taustalla. Kyllä, mulle varsinkin. Mä, niin kuin mä alussa sanoin niin kuin jos olisi ollut nämä jutut, mitä nyt tänä päivänä on, silloin kun mä oon ollut skidi, niin kuin ne olisi ollut mulle aivan kullanarvoisia. Ja mä oon tosi iloinen, että mä oon omalta osaltani voinut ainakin vähän vaikuttaa siihen, että tämmöisiä yhteisöjä on olemassa. Joo.
Kiitoksia Benjamin ihan hirveästi. Kiitoksia, että sain tulla. Tämä oli kiva juttu tuokin, että mikä tänään on, torstai. Kyllä, torstai, huomenna viikonloppu.